kaksi vihollista. Moro joo! Yksi vihollinen. Jumala apua. Vittu, he tulikin sieltä. Joi saatana! Let's go! He's hacking! Jees, I am! Kynnenpää koko. Kynnenpää kokoinen heltti pari näänsä. Joo. Viis pelaajaa. Joo. Neljä. Mä... Joo, alhaalla. Neljä. Ei oo. Mistä se ampuu? Jostakin siltä teidän vierestä mun mielestä. John down. Mä tuun valkoiselle. Mä minuutelen vaan sen vitun tieto, jos tulee tästä näin. Kolme ja alakerrassa, juokse nyt ylös. Joo. No ainoat kolme. Joo. Enää yksi. Siin. Joo, kaikki on niin. Millä ne ampu? Mitä se on se ostopaikka? Se nakkas granaatti. Jaha. Eikö singolla veti? Vittu! Tää on tässä kohdalla kaks. Yks vastaan kaks. Yks vastaan yks. Voitto! Saatteko tässä louskauta? Nyt siellä on sammu soraes. Eagle 200. Mulla on ihan helvetissä. Teltan sisällä. Kaksi ei teltan sisällä. En kuullut koko jätkää, hyppäs päälle. Mees kavilla kolme ei. Niin. Autolla. Ja kolme oli tuolla majata. Taulissa! Yksi. Pois. Hyvä. Toista pienenne mulle. Mä kahtoin, et se oli siinä vasemmalla ylhäällä. Siinä on se pede juttu. Ja stimit. Ota se juttu pede. Heitä pede, joo. Heitä ei riitti. Sulla on stimit. Yks. Kato sä ihan viime metreillä. Onko se selfi? Ei, sekin yski. Vimma. Noin! Kaasupelien mestari oikein. Kaks downin mä jak. No nostaa tuon, ei nostaa. Vittu. Lähti vaikka kämpille. No! Hei, kyllä ne siinä oli. No. Ai, tos kävi.
Mä lähden, jos meinattukaan käy. Mä aivan katolla, mitä tänne katolle pääsee? Mä hakeen tätä muita boksia nyt, pääsikö joku hakee tuolla? Ne kyttäil. Kyttäile sinne ovella, mihin mä kuolin. No kun on kusi muuta. Kolme tulee. No eikä patin patiaa mistä. Mullakin on hyvä eikä paikka aseetta. Tässä. Ei vittu enkä. Mulla on mitään patia missä. Saiks sä moksulisi? Sai, mutta vieläkin on poru. Otanko mä loadin tänne? Kaksi vaikka. Kolme vihollista. Ei vittu. Ne on molemmin puolin tässä. Fucking die, you fucking shit. Yks vihollinen. Yks vastaa yks. Ei vittu Joona, meidän piti hävitä. Pitäkö hävitä jo? Oi saatana, mennään lisää. Vittu, mä en tiedä millä viimeksi oi teikkään saanut viimeksi. Siitä on ikuisuus. Sen on täysin tiimi. Jes, alue meille. Montako? Kaksaini. Yksi on vielä sinne eteisessä. Joo, yksi on sinne eteisessä. Meidän downisins. Muerto. Ostaanko vielä? Osta vaan. Pingitti kaikki jo kovaa sinä. Siinä. Yksi vastaan, kaksi vastaan, kaksi. Joo. Täällä näin. Tää on yksi. Yksi, joku yskii tässä vielä. Vakkia. Ei vittu, finit! Ei, täällä oli semmoset jarkot kuule tuolla. Vituun mäkissä, ettei mitään. Downsin toisen, sinne toisen kulmaan, niin toinen oli kirveen kanssa satana toisessa kulmassa, sä löi tajuukankaa. Mä oon moksulihois. Siitä lähti paljon. Nää on, en tiedä, oliko putteja. Onko niitä vieläkin siellä? Joo. Nyt ei oo. Sinisellä merkillä loputtiin. Hyppi katoon. Joo. Mä menen sinne rehissä. Teen mä tosta raikinkissa. Guards down. Luokka se virta. Hyvä. Yks suoraan eessä, vika ei. Oistun sun. Hyvä erotus. Siellä. Jäi. Nyt oli. 26!
Jäikö se, jos se jätkä saa kyllä? Ottakaa nyt kun kuvaa tosta noin, Jarkolta lähti tukka päästä, mennään pupiin, niin Jarkolla näkyy saatana pääkalluttamaan. Ei saa. Lakiin saatana. 26, mitä helvettiä?